päivää. Tässä olisi nyt tämmönen pölynimuri. Minkälainen teillä on itsellä tällä hetkellä käytössä? No ihan semmonen tavallinen. Onko teillä tällaista konetta ollenkaan nähty? Do you speak Finnish? Joo. Ei oo. Mitäs sampoota? Ei. Lapset. Mitä shampoota käytätte? Siis minä vai koira? Niin, te itse. Se on ihan viimeistä huutoa. Taitaa olla vähän kallis. Osamaksumahdollisuus tässä kyllä. Ei kyllä taida olla luottoa. Metallikuori. Joo, ei mua nyt kiinnosta. Tämmönen tumma hames ja siinä näkyy pöly kaikki ja ruskeat. Mutta mulla on imurotti hammasta takaa. Joo, ei tämä on ruotsalainen. Kyllä ne tekee siellä ihan parhaan työn. Kuule, ei osteta mitään. En minä osta samppuota. Meillä on samppuota kylpyhuone täysin. Kuinka vanhasta ollaan? Eikö meillä ole tuolla alakerrassa lappu, että ei saa kaupustella? No tää ei oo kaupustelua lainkaan. Kyllä se on. Toimin myyntiedustajana. Joo, hei, ihan totta. No niin, moido. Pidä